Täällä lentelee sudenkorentoja. Ne tuli tuossa 3 viikkoa sitten ja ne on tässä yläpihalla nyt ollut. Voi kun tarttuisi tähänkin, kun niitä ihan suhahtelee tässä. Mutta kurkkuja on tullut niin paljon, että olen tehnyt 6 purkkia säilöttyä ja pieniä kurkkuja on tulossa tosi paljon tuolla. Että joka päivä mä niitä vähän keräilen ja kasaan semmoisen, että saa sitten tehtyä vaikka yhdenkin purkin kerrallaan. Koska säilöhän ne pannaan ja ne mitä ei, niin ne syödään tuoreena. Perhosiakin täällä silloin tällöin lentelee. Tuo meni äsken sitruunaperhonen ja pölyttäjiä, niin kuin on sanonut, niin täällä on ihan hirveästi. No, mennään tuonne katsomaan semmoinen yksi uusi laajennuskohta. Noin muuten mä otin meidän kivikkopenkistä tähän keväällä ja mä ajattelin, että olkoon jos on. Ja laitoin ihan pari pientä alkuun, niin näähän on tässä ihan hienosti levinnyt. Taidan laittaa tuonne kivikkopenkkiin ne sitten, kun syksy tulee. Koska noi on noita talven yli meneviä. Katsotaan, toi kelloköynnös on kasvanut hurjasti. Nyt se menee jo tonne asti, tonne toiselle puolelle. Kohta se rupeaa menee alaspäin varmaan. Mä odotan niitä kelloja, että ne ehkä tuossa syksymällä sitten ilmestyy. Toivotaan. Ja se uusi juttu, laajennusjuttu, on täällä ihan takana puolivarjossa hieman, mutta kyllä nämä kaikki saa täällä valoa. Täällä oli hirveä sade nyt viime yönä ja tuuli. Kaikki meni ihan lanaan, niin kuin noi ihanat koristesalviat, tai onko toi lehtosalvia tai niittysalvia tai mikä tuo on. Mutta nämä on niin painavat nämä kukkavanat, että siihen ne nyt meni, että ne täytyisi varmaan tukea vähän pystympää. Siitä muuten tuli mieleen, että tässä tämäkin on ihan sateesta painava, niin sireenileimut alkaa nyt, tai on kukassa. Nyt on jo toi yksi ja toi toinen ja tossa on niitä nuppuja vielä. Tää on kaunis, mutta mä oon huomannut semmoisen jutun, että kun nämä on tämän salviapenkin päässä, niin kuin tässä ihan päässä, niin ne niin kuin häviää tuohon. Et nyt täytyy vähän miettiä, että mitä tekisi. Ja sitten mä en muista, mitä syysleimuja tässä on tämän syreenileimun vieressä. Mutta se nähdään sitten varmaan parin viikon sisällä, koska nämä on vielä ihan alkeellisessa tasossa. Tai mitenkä sen nyt sanoisi. Mutta joo, kiva kun tulee eri aikaa. Hei, mun on pakko noi keltaiset, kattokaa. Nyt ne on ihan hurjana. Ripsialpit. Mutta tää leviää, mutta nämä on helppo vetää pois, jos haluaa. Mä en halua. Tää on tämmönen rinne tässä varaston takana, niin se on aivan ihana, kun ne keltaisena loistaa täällä sitten. Nyt ne on tässä, sanoisiko 2 neliön alueella. Ja sitten tää tumma heisi tässä. Niin ai, silmää hivelee. No niin, eli tuolla on noin meidän kompostikasat. Ja no tässä tulee. Ai että se on hienon näköinen, kun on ihan musta multa eikä yhtään rikkaruohoa. Mutta semmonen juttu, että tuolla on viherherukka. Voi kun se on pieni. Mutta se saa tossa aika hyvin valoa kuitenkin, vaikka tässä on tää järvi on tuolla ja tää on länteen päin. Tässä on puita edessä. Täytyy miehelle taas sanoa, että harventaa, mutta tuossa on noin on kasvanut hirveästi noi pähkinäpensaat, jotka oli Karjalohjalta miehen isovanhempien aidasta joskus otettu. Mutta vielä mennäänpäs tähän penkkiin nyt sitten.
Tähän jätin yhden unikon. Ja tuossa on tämmönen kuin keltasauramo. Ja siis tää ei ollut mulle yhtään tuttu. Tää on aivan ihana, loistava, valosa kasvi. Ja tää on siis entisaikojen kasvi, mitä on ollut paljon vanhoissa pihoissa. Ihan silleen vähän niin kuin villinä, luonnonkasvina. Ja nyt mä luin, että onkin 2-vuotinen, mutta mä en tiedä, miten nämä niin kuin viljelyt taimet, että onko tämä nyt sitä samaa vai mitä tämä on. Mutta kumminkin mä toivon, että ne on, ja mä syksyllä ravistan siemenet ainakin tähän samaan paikkaan, että katsotaan sitten ensi vuonna. No, tähän laitoin punahattua. Mä haluaisin, että tämä punahattu olisi ihan hirveästi. Ei sattunut sitten olemaan siellä, mistä ostin ne niin montaa, niin laitoinko mä tähän nyt 5. 5 taisin laittaa. 1, 2, 3 vai 4. Mites mä laitoin parillisen määrän? No, ei se mitään. Ei kun joo. Tossa on vielä 1. On niitä 5. Joo. Ja tämmönenhän se on silloin, kun se ei vielä ole punastunut. Tosi kaunis. Tuommoinen tähtimäinen. Ja sitten tuolla noin on. Mä en muista tämän nimeä nyt, tämän punahatun, mutta se on punahattu mulle. Niin kuin tää on neilikka mulle. 2 neilikkaa panin tuohon. Mä jätin hirveästi tilaa. Mähän en yleensä jätä. Mullahan on täällä niin kuin tosi tiivistä. Mutta tähän mä nyt jätin, koska tässä on 1 luppio. Tai ihan tosi, että tuollakin on tilaa, mutta tähän luppio ympärille mä vähän jätin enemmän. Tää on semmonen, pitäisi olla, mikä kukkii pitkälle, siis lokakuuhunkin asti, että jos ei pakkasia tuu. Tässä tää nyt on vähän tyhmän värinen, kun se on jo kukkinut, mutta se on liila. Ja tuossa on akeena, se on tommonen maanpeitekasvi. Siinä on nyt vihreätä aika paljon. Onkohan se siitä, kun tässä ei ole sitä auringon valoa niin paljon? En ole varma, mutta se nyt on siinä reunassa. Sitten tuossa on 3 pipoa. Ne menee tolleen vähän vinottain. Niissä ei ole vielä mitään kukkavanaa. Mä tiedän, ne on varmaan jo kukkinut ja katkaistu. Ja tää oli joku keltainen oisko siis päivän hattu tai päivän silmä. Hetkinen, siinä on muuten samanlaiset lehdet kuin tässä ihanassa keltaisessa. Olisiko päivän hattu, kun sillä on tommonen hattumainen toi. Mut siinä on noi lehdet tosi samanlaiset. Se voisi olla samaa, mutta vähän jotain isompaa. Siinä on paljon isommat lehdet. Sitten on punahattua valkosta. Tässä on myös päivän kakkaraa. Vielä 1 tuolla jäljellä tuolla takana. Mutta nämä punahatut on niin ihania. Toi keskusta on tosi tommonen kiva. Sitten tässä oli tämmönen musta kaunokki. Se on jo kukkinut. Siihen tulee sitten tuommoiset, mutta se on kaunokki. Ja tässä on tarhapunahattu. Sekin on jo kukkinut. Tai kukkihan se vieläkin, mutta on vähän jo ränsistymään päin. Näitä mulla oli 2 tässä. Että katsotaan nyt sitten ensi vuonna, kuin tulee. Et ei tässä nyt enempää ole. Tää on aika kiva sit seurata ensi vuonna. Tää on ehkä, katsotaan, tää olisi 1, 2, 3, tää on 5 metriä pitkä. Mut sillä mennään. Tossa on sitten noin kuuliljat tuolla ja piti vaan tosiaan laajentaa, kun nyt ei ole semmoisia tyhjiä paikkoja kauheasti. Paitsi 1 on tekeillä. Ja mä palaan siihen sitten seuraavassa videossa. Moikka!